Moi! Tänään on joulukuun 6. päivä ja mä avaan tässä joulukalenterissa samalla myös vitosluukun, koska sitä ei tullut eikä tullut myöskään nelosluukkua, koska mulla ei ollut ideaa, minkä mä voisin niiden tilalla tai niiden kohdalla tehdä. Mutta tässä videossa siis on aiheena, että miten saa huoneesta vähän joulusemman, mutta aloitetaan avaamalla joulukalenteri. Eli ikänä avataan vitosluukku ja sieltä tulee tämmönen Kinderin taas tämmönen suklaajuttu ja sitten siirrytäänkin. Eli sitten kutosesta tulee tämmöinen, se tuli tämmönen joulupukki. Näytän kohta paremmin. Eli vitosesta tuli tämmönen taas tämmönen perussuklaajuttu. Ja tää oli vissiin se, missä oli nyt viljonkuvioita. Joo. Ja sitten kutosesta tuli tämmönen joulupukki. Ja tämäkin iso. Mutta joo, mennään siis videoon. Eli tänään videon aiheena oli, miten saa huoneesta joulusemman näköisen. Ja mä näytän tässä mun ideoita tai vinkkejä. Ihan ekana on kynttilät ja varsinkin nämä tuoksukynttilät. Että ne tuo musta tosi paljon joulustunnelmaa ja myös hyvää tuoksua tänne mun huoneeseen. Sitten tokana on aika perinteinen esimerkki, eli jouluvalot. Ja ne voi kiinnittää melkein mihin vaan, vaikka hyllyyn tai ikkunaan tai ihan mihin vaan. Mulla on aika ihanat virittelyt. Mä virittelin nää teipillä, mutta suosittelen jollain muulla, näyttää paljon siistimmää. Sitten kolmas esimerkki on tämmöiset lumihiutaleet ikkunassa ja nää on aika ihania. Sitten mulla on tässä ikkunassa kans tämmönen kynttiläjuttu, tästäkin mä tykkään. Ja sit mä oon tehnyt itse, tää on aika helppo tehdä, mut vaan peruslankaa ja sitten tommosia joulupalloja. Nää on tämmösiä pikkujoulupalloja, mitä mulla on tässä. Ja joo, tätäkin suosittelen tosi paljon. Eli joulutähdet ja nää ikkunaan on tosi hyvä. Ikana on tämmönen joulusukka. Tän voi itse askarrella. Ja tässä on kulkunen päässä, mutta se aina taittuu tonne. Mut joo, niin kuin varmaan sanoinkin, niin tän voi laittaa ihan mihin vaan. Ja tää näyttää. Kiitos kun katsoit videon ja hyvää joulun odotusta kaikille. Moikka! Muistakaa.